Tervetuloa talon hyvin aurinkoista! Minusta oli Hemuli. Oletko valitettavuudekas? No ei Hemuli, kyllä. Tähän ei ilmesty merkyä. Voi herre! Taa sanoiko tuolla? Se on vitu mielenkiintoinen. Mä oon smoke kuoa tässä. Mä juon tällä hetkellä. Ei ainakaan aatalyyto pitästä. Mitä Ulttis miettii? Mä oon sanoja, mä juon. Mä sanoin ja mä juon jälkärmaisteri. Sanokaa, että on hauska! Tää on hauska! Tästä on pieno kuva!